No niin, nyt taitaa käydä. Elikkä tätä artikkelia lukiessani, tai oikeastaan nettijulkaisua lukiessani päätin, että ehkä nyt olisi aika avata tällainen kunnanjohtajan YouTube-kanavakin ja aloittaa se vaikkapa käsittelemällä tätä ikuisuusteemaksi jo muodostunutta sote- ja maakuntauudistusta. Ja aihepiirihän on tietysti niin laaja, että ei sitä kannata ihan kokonaisuudessa alkaa yhdessä pienessä videossa käydä lävitse, mutta keskityn nyt tähän kiinteistöriskien hallintaan sote-uudistuksessa. Nyt on aika paljon, ja tässäkin artikkelissa, mitä viittasin, mikä tuolla sosiaali- ja terveysministeriön sivuilla on julkaistu, aika paljon kiinnitetään huomiota ja otetaan kantaa siihen, kuinka kunnat kenties sitten selviävät niistä ongelmista, mitä tyhjät hukkakäyttöön jäävät kiinteistöt niille mahdollisesti aiheuttavat. Eli ne kiinteistöt, mitä tuo uusi maakunta ei itsensä käyttöön kenties sitten ottaisi, jos ja kun tuo sote-uudistus toteutuu. Mutta isompi ongelma minun mielestä on kuitenkin kaiken kaikkiaan se, että miksi kuntien täytyy jäädä kiinteistöyhtiöksi tälle uudelle maakunnalle. Se keskeisin kysymys on se, että jos kerran sosiaali- ja terveyspalvelut siirtyvät jollekin maakunnalle kunnilta, niin minkä takia sitten ei myös paitsi henkilöstö ja laitteet ja välineet ja toiminnan järjestämisvelvoite, niin miksi eivät sitten siirry ne tilat, joita siihen toimintaan tarvitaan? Miksi kuntien täytyy kantaa kiinteistöriskit, peruskorjausriskit, ilman että niihin enää kunnille sinällänsä tulee minkään tyyppistä valtionosuusrahoitusta? Minkä takia maakunnat voivat olla vapaita tämän tyyppisistä kiinteistövelvoitteista? Se on se olennaisempi kysymys kuin se, että miten ja millä tavoin kuntia tuetaan mahdollisesti tyhjiksi jäävien kiinteistöjen kohdalla. Se ei siis tosiaan minun mielestä ole edes ongelma, koska valtaosalla kunnista tilat on ihan kohtuullisen hyvässä kunnossa. Jos niitä ei tarvita soten käyttöön, niin niihin on luotavissa muita käyttötarkoituksia. Ja sitten huonokuntoiset, käyttökelvottomat tilat toki muissakin tapauksissa varmastikin useimmissa kunnissa purettaisiin tai peruskorjattaisiin rankasti sitten johonkin uuteen käyttöön. Mutta se kysymys, että minkä vuoksi kunnista tulee tällaisia tilojenhaltijoita, minkä takia kunnan pitää kiinnittää voimavarojansa, lainarahoitustansa esimerkiksi sitten maakunnan sote-tilojen peruskorjaamiseen ja kantaa niistä koituvat riskit ja haitat niin, että vuokrasopimukset, joita kyseisten maakuntien kanssa tehdään, on myös sangen lyhyitä. Tämä tilannehan johtaa myös toki siihen, että eihän kunnat tule esimerkiksi aloittamaan yhdenkään tilan peruskorjaamista, eikä heitä voida siihen velvoittaa, saatikka uudisrakentamista niin, ettei se maakunta sitoutuisi kunnan kanssa sitten omalla sopimuksellansa huomattavasti pidempään vuokra-aikaa kuin mitä tuo sote-laki nyt edellyttää. Näin on toimittu jo kunnissa esimerkiksi pelastustoimen tilojen kohdalla. Keski-Suomessakin useampi kunta, esimerkiksi Laukaa ja Hankasalmi, ovat ennen kuin ovat lähteneet Laukaa uudisrakennusta, Hankasalmi peruskorjausta ja pientä laajennusta pelastustoimelle tekemään, niin ollaan laadittu sopimus pitkästä vuokra-ajasta, jonka aikana tämä investointi tulee sitten kunnalle takaisin kuolletetuksi. Mutta summa summarum, sote- ja maakuntauudistukseen liittyy vielä paljon ratkaisemattomia asioita ja asioita, joita ei ihan sellaisenaan välttämättä kunnissa kannata niellä. Ja se, että kunnat näitä nostavat esille, ei siinä ole kysymys mistään muutosvastarinnasta tai jostakin arvovalta-asiasta, vaan pikemminkin siitä, että jos jostain syystä sote aloittaa sillä tavalla puhtaalta pöydältä, että siltä siivotaan kaikki ongelmat ja haasteet pois, niin valitettavasti kun julkisella taloudella on vain yksi yhteinen kukkaro, niin jokainen euro, joka me tavallaan sitten väärällä tavalla, itse asiassa edes palveluja parantamatta, kenties tuhlataan tai törsätään soteen, se on opetuksesta, sivistyksestä, infrasta ja vapaa-ajasta pois. Sen takia kuntien pitää ja kunnat ovat huolissaan ratkaisuista, joita nyt pikkasen sote-silmälasit päässäkin ministeriöissä tehdään. Minun viestini olisi se, että sote ottakoot haltuunsa ne kiinteistöt, joita se tarvitsee, tehdään niistä
järkevät käypään arvoon perustuvat kaupat maakuntien välillä. Ja sen jälkeen kunnilla tosiaankaan ei ole mitään roolia sote-toiminnassa niin kuin tässä uudistuksessa muilta osin koko ajan halutaan. Tähän aihepiiriin en ole vielä saanut sellaisia perusteluja, jotka kumoaisivat tämän oman ideani järkevyyttä omasta mielestäni. En kerta kaikkiaan pysty ymmärtämään, enkä oikeastaan hyväksymäänkään sitä, että kunnat jäävät tilojen ylläpitäjiksi, peruskorjaajiksi, rakentajiksi tälle maakunnalle, joka sitten on niissä tiloissa 2-3 vuotta, mitä huvittaa. Näinhän se ei edes voi mennä, mutta tältä osin uudistus on vielä minun mielestäni keskeneräinen ja perustelematon. Ja tämä on yksi seikka, johon tässä sote-uudistuksessa toivon muutosta. Ei siis riitä se, että kunnille tulee jotakin tukea kiinteistöjen hallintaan tässä muutosvaiheessa niiden tilojen osalta, jotka kuntien haltuun joita sote-alue ei siis käyttöönsä tarvitsisi, vaan se kiinteistökysymys pitäisi ratkaista ihan pohjamutiaan myöten, ihan muilla tavoin kuin niin, että kunnat edelleen jäävät soten vangiksi kiinteistöjensä osalta ilman, että heillä on muuten edes oikeus tuottaa palveluja kyseisille sote-alueille maakunnille. Jatkan varmasti täällä YouTube-kanavallakin, jonka nyt tämän ensimmäisen videon kautta avaan, keskustelua ja mielipiteiden esittämistä niin sote-uudistuksesta kuin muutenkin kuntaa sivuavista aihepiireistä lähitulevaisuudessa. Toivottavasti joitakin kiinnostaa kuulla tällaisen pienen kunnan kunnanjohtajan mielipiteitä siitä, miten sotea esimerkiksi eteenpäin pitäisi viedä.